Voi hyvänen aika, mikä helle. Ihan kamalaa. Ja pomo vielä käski lakastot tää kaiken. En edes tiedä, miksi minä täällä lakasen täällä harjalla. Täällä pitäisi lapioida kaikki nämä kasat. Hän antoi minulle vaan yhden harjan. No niin, pitää olla nopeampi. Pitää pelastaa McQueen. Olen jo ihan hiessä, kun lakasen tätä. Olen seissyt täällä koko päivän, hitto. Eteenpäin. Mikä tuo on? No niin, olen perillä. Onko tuo autopesua lähellä? Voi hitto, pommo via, mitä sä oikein teet? Meinasit ajaa mun päälle. Mä makasin harjalla. Sä vaan... Etkö sä näe minne ajat vai mitä? Joo, mulla on Martin silmät silmieni edessä. Mitä ihmeen typerät silmät sulla siellä ohjaamossa? Ootko sä ihan sekaisin? Mitkä typerät? Se on Martti. Martti autoista. Etkö sä tajua? Katso, mä tein sen itse. Etkö sä katso uutisia, Tumpela? Mitä uutisia? Sähän et edes näe minne ajat. Mitä uutisia? Joo, kato, meidän maahan tuodaan oikea Salama McQueen. Katso, TikTokissa julkaistaan videoita siitä. Noin. Minkä Salama McQueen? Katso, näitkö? Sitä lastataan. Tuossa. Sitä kuljetettiin lentokoneella. Ymmärsitkö? Mutta nimenomaan Salama McQueen oli lentokoneessa. Hän oikeasti tulee tänne meille Amerikasta. Oikea Salama McQueen. Kyllä. Ja katso. Ymmärsitkö? Tämä on feikki video. Täällä lentokone putosi. Jotkut lapset tekivät tämän videon, ja sinä uskot siihen. Ymmärrätkö? Et ymmärtänyt. Tästä puhutaan nyt kaikissa uutisissa. Että Salama McQueen kävi meidän maassa ja hänen lentokoneensa räjähti. Ja nyt hän on kadonnut. Missä uutisissa? TikTokissa vai vain siellä? Kyllä. TikTok-uutisissa. No, sinä siis, etkö usko? Katso, minä halusin päästä tapahtumaan. Halusin näyttää Salama McQueenin, hänen ystävänsä, Materin. Siis oikean Salama McQueenin. Via, ymmärrätkö, että tuo sun vanha ruostainen saappaas ei ole oikea Mater? Se ei edes näytä häneltä. Miten niin ei näytä? Minä todella yritin. No, ymmärrätkö? Mitä minä ymmärrän? Minä tein tämän näyttääkseni sen oikealle Salama McQueenille, joka tulee meille. Mikä oikea Salama McQueen? Sinulla ei ole oikeaa Marttia, eikä sielläkään ole oikeaa Salama McQueenia. Ei, kaikki sanoivat, että hän on oikea. Ja nyt hän on vaarassa. Voin todistaa sen sinulle. Missä vaarassa? Hän putosi lentokoneesta. Putosi lentokoneesta? Kyllä. Salama McQueen? Kyllä. Aito? Kyllä. Ei voi olla totta. Todistan sinulle. Mennään. Hei pojat, mennään. Tänään yritämme löytää oikean Salama McQueenin ja todistan Motelle, että se on totta. Mitä ajattelit? Mä rakastan autoja. Muuten, jos ette jostain syystä ole tilanneet kanavaa, tilatkaa nyt heti. Ja laittakaa tykkäyksiä, kirjoittakaa kommentteihin, jos tekin tykkäätte autot piirretystä. Ja tämä kaikki voi olla ihan totta. Oikeasti, mennään. Mitä totta muka? Kyllähän tässä näkee, että on lavastettu. Varovasti, koska pusikko on aika tiheä. Motja, nopeammin. Tuolla jossain, luulen. Ja jos muistaa videon perusteella, niin ehkä lentokone McQueenin kanssa putosi jonnekin tänne. Siellä oli vaan metsää. Mistä sä tiedät, että se on edes täällä? Olen jo väsynyt kävelemään, Slava. Ihan oikeasti. Salama McQueenin piti tulla meidän maahan. Ja miten hänet muuten voisi tuoda tänne kuin lentokoneella? Häh? Hei, kuulitko? Mikä tuo oli? Mikä tuo on? Jotain punaista. Onko se McQueen? Ei, odota. Se on punaisen lentokoneen turbiini. Punaisella lentokoneella kuljetettiin Salama McQueen. Siinä videossa oli sellainen kohta, eikö ollutkin? Joo, no ei ihan samanlainen. Nämä ovat sen jäänteitä. Mutta tämähän on oikea turbiini. Katsokaa pojat, aito turbiini. Eli luuletko, että lentokoneessa on turbiini pahvista? Vai mistä se on tehty? Miksi? Katso nyt sitä. Koska se on niin kevyt. Siis kevyt. Tässä on joitain johtoja. Onko siinä kaikki? Se on varmaan palanut. Se on ollut kovassa kuumuudessa. Tämä tarkoittaa, että Salama McQueen on vaarassa. Meidän täytyy auttaa häntä. Minkälaisessa vaarassa, Slava? Katso, kuinka paljon se painaa. Mikä Salama McQueen? Se painaa kilon. Katso nyt. Ihan vieressä. Tässä. Aivan tässä vieressä. Siipi. Tämä on lentokoneen siipi, eikö niin? Punainen. Se täsmää. Joten tämä on kaikki totta, Motja. Tämä on kaikki totta. Usko minua. McQueen tarvitsee apuamme. Niin, tämä on jonkin maatalouslentokoneen siipi ja tässä on hävittäjän turbiini. Miten nämä voi liittyä toisiinsa? Kato tätä. Mutta tämä on siiven pää. Sinä uskot minua, eikö niin? Se tarkoittaa, että kaikki on jotenkin yhteydessä. Löysin tämän paikan ja olen nähnyt videoissa Salama McQueenin. Miten äitisi voi? Ootko nähnyt Salama McQueenin videoissa TikTokissa? Kyllä. Slava, minä sanon sinulle, kaikki on lavastettua. Me tultiin tänne ihan turhaan. On kuuma, minulla on jo jono. Lähdetään. Mennään pois täältä jo. No entä jos se onkin totta? Luuletko, että vain lapset uskovat Salama McQueeniin? Niin, ja ilmeisesti sinäkin. En. No mieti itse, Jouko. Venäjä on niin suuri maa. No niin. Ja kuvittele, lentokone lensi Salama McQueenin kanssa ja se putosi juuri tänne. Tässä, 20 kilometrin päässä meidän tukikohdasta. Eikö niin?
Joo, onpa sattumaa. Todellinen sattuma. Meillä kävi tosi hyvä tuuri, että löydämme nyt Salama McQueenin. Joka tapauksessa löysimme täältä joitain lentokoneen sirpaleita, joten meidän täytyy jatkaa etsintöjä. Mennään. Ajattelen, että lentokone lensi tuohon suuntaan, joten jossain täällä voi olla lisää osia. Ehkä joku muukin meni auttamaan McQueenia meidän lisäksemme. Heittiköhän varausia yksi kerrallaan, vai mitä? Ai, mikä tuo on? Ihan uskomatonta. Ihan uskomatonta. Tämä on konepelti. Näit sä? No mitä sitten? 86 ja vihreän värinen. Se on Chico. On tullut Chicon aika. Chico Hicks animaatioelokuvasta Autot. Chico Higgs vai? Mitä nuo tarvat ovat? Ovatko ne jotain paperilappuja? Ne ovat sponsoreita. Chico Hicks on tosi outo tyyppi. Hän haluaa aina vain rahaa etukäteen. Hän on tosi ilkeä kaveri. Ja hänellä on tällaiset viikset. Nämä ovat oikeasti, ilmeisesti, kaikki Autot-elokuvan hahmot oikeassa elämässä. Ne tuotiin oikeasti Amerikasta meidän maahan. Luuletko, että oikealla Autut-elokuvan hahmoilla tarrat on tehty jostain repaleisista paperivapuista? Kuulitko? Tekstit on tehty tussilla. Ja viikset? Mitkä viikset muka? Se on tavallinen säleikkö. Mitkä viikset? Etusäleikkö, koska tämä on auto. Itse asiassa rakastan autoja, koska pidän urheiluautoista. Ja tämä on Chico Hicksin konepelti. Vaikka hän onkin kusipää, pidän hänestä silti, koska hän on vihreä. Minullakin muuten on urheiluauto. BMW M3 Competition, ja sekin on vihreä. Rakastan sitä. Tässä se on, minun kaunottareni. Minun BMW M3 on ainutlaatuinen väri. Ainutlaatuinen hiilikuituvarustelu. Minulla on heti 2 hiilikuituspoileria, Tämäkin on ainutlaatuista. mutta vanteet minulla ovat vakiot. Ihan tavalliset Bemarin vanteet. On aika korjata tämä. Ja juuri tänään sain vanteet, joita olen halunnut jo pitkään. Totuuden hetki. Wow. Niissä on vielä pyörivä keskiosa. Ihan uskomatonta. Kellään muulla ei ole tällaisia M-Bemarissa vielä ollut. Miltähän ne näyttävät mun autossa? Vitsi, en malta odottaa. No niin. Rehellisesti sanottuna olen jopa vähän hermostunut. Palataanpa meidän tutkimukseen. Oikean elämän autot. Mulla on jo 2 todistetta tästä aiheesta. Lentokone. Mä näin sen. Joo, se on outo. Mutta lentokone on punainen, ihan kuten Salama McQueen. Ja vihreä konepelti, kuten Chick Hicksillä. Luuletko, että se on varmasti sen konepelti? Todennäköisesti. Ehkä hän lähti auttamaan Salama McQueenia pelastaakseen hänet. Aivan kuten mekin. Eikä mikään häiritse sinua ollenkaan. Vai mitä? Katsopa nyt, miltä tämä konepelti oikein näyttää. Kuule, ollaanpa rehellisiä. Ymmärräthän, että tähdet oikeassa elämässä ja tähdet elokuvissa näyttävät erilaisilta. Katsokaa vaikka Leonardo DiCapriota elokuvassa Titanic. Kuinka siisti, komea ja hauska hän on. Mutta tässä hän on oikeassa elämässä. Lihava, haiseva. Ja no, tällaista se on. Se on elokuvien taikaa. Ja autojen kanssa se on varmaan ihan sama juttu. Totta kai. Meidän täytyy kiirehtiä ja etsiä Salama McQueen. Hänen täytyy olla jossain lähellä. Katso, Mutja, olin oikeassa. Nämä ovat lentokoneen onnettomuuden jäljet. Juuri tässä, keskellä peltoa. Jossain täällä se putosi. Minkä lentokoneen, Slava? Katso nyt. Tämähän on jonkinlainen kaatopaikka. Oksia, 3 televisiota, sohva. Etkö ymmärtänyt? Tässä oli mökki. Joku hökkeli. Ja lentokone tuhosi sen. Ihan noin vai? Kyllä. No totta kai. Tässä näkee heti, että tässä oli hökkeli, jossa oli renkaita sisällä ja oksia. Odota. Tuolla toisessa kasassa on vielä jotain sinertävää. Mikä sinertävä? Niin. Juuri tuo. Mennään pojat, nopeasti. Mitä nyt? Olen jo väsynyt, Slava, juoksemaan perässäsi. Katso. Tässä oli vielä yksi mökki. Ja se tuhoutui lentokoneen takia. Tai oikeammin sanottuna, helikopteri. Ota se esiin. Ota se esiin. Näetkö, Dinoko? Tiedän, mikä tämä on. Tämä on osa helikopterista. Tämä on roottorin lapa. Osa helikopterista. Mikä lapa? Miksi käänsit sen noin? Tässä. Näin sen pitäisi olla. Miten niin? Katso sitä takaa. Mikä tuo? Se on vahvike. Se on vain ruostunut. Katso. Tämä on helikopterin lapa. Kaverit. Animaatiossa autot on kokonainen kilpa-autoyhtiö, Dynaco. Ne sekä kilpailevat radalla että lentävät. Niillä on omat uutishelikopterit. Tältä näyttää Dynacoon helikopteri. Kuvittele. Eli sekin oli täällä. Todennäköisesti hän lähti auttamaan McQueenia. Hän ymmärsi, että McQueenilla oli hätä. Oli lentokoneonnettomuus. Ja helikopteri on nopeampi kuin autot, joten hän lähti auttamaan. Eli koko Radiator Springs tänne meidän luokse. Tajuatko sä? Ja kaikki hänen ystävänsä kokoontuvat tänne. Tiedätkö sä Radiator Springsista? Ihan oikeasti. Siis, uskotko sä mua? En mä usko sua. Katso nyt vaan millainen lapa helikopterissa on, Slava. Bro. Tältä puolelta. No, luuletko, että helikopterin lapa pitää tällaista ääntä ja sen pitäisi olla ihan mätä? Oletko sinä muka purkanut paljon helikoptereita elämässäsi? Vai mitä? En ymmärtänyt. En. Jos et usko minua ja kaikki tämä on satua, niin miten selität tämän, mikä on aivan edessämme? Se on maalilippu. Todennäköisesti maassamme piti olla kilpailu. McQueen
Chica, Dinoko. Heidän kaikkien piti kilpailla. Ehkä juuri tässä paikassa. Ehkä nämä hökkelit purettiin, jotta tähän voitaisiin rakentaa kilparata. Ja täällä pojat ajavat pyörillä 2 viikkoa sitten. Tuossa he itse tekivät lipun. Katso nyt sitä. Se on joku riekaleinen rätti, maalattu. Ja katso, kaikki on kiivitetty ruuveilla. Pojat ajavat täällä pyörillä kilpaa. Ja voittajalle ostettiin juotavaa. Miten sitten selität kaiken, mitä ennen tätä tapahtui? Ei. Minusta tuntuu, että sanoit oikein. Että kaikki Radiator Springsista tulivat tänne, lensivät tänne, osallistuakseen uuteen Piston Cupin vaiheeseen. Piston Cupit. Kaikki olivat täällä. Ihan meidän tukikohdan luona, eikö niin? Ei, jokin meni pieleen. McQueen putosi lentokoneesta. Ja odota, pysähdy. Mikä tuo on? Tuolla makaa jotain. Näetkö vielä? En näe mitään, Slava, en näe mitään. Pokaali, jossa lukee Piston Cup. Se on vähän nolo, mutta ei se mitään. Pokaali. Mestaruuspokaali. Pistonin mestaruus. Ootko nähnyt siinä piirroselokuvassa, minkä kokoinen se pokaali oli? Se oli, en tiedä, varmaan minun kokoinen. Ja luuletko, että se on oikea pokaali? No, ehkä se on pieni. Onko se puusta vai muovista? Jos et ymmärrä, että jos kaikki tämä on totta, kaikki oletukseni ovat totta, niin McQueen tarvitsee apuamme. Kuulitko? Ja tuolla kaukana on jotain punaista. Se on salama. Salama McQueen. Slava, enhän minä taaskaan näe missä. Tässähän se on. Katso. Mutta enhän minä näe. Katso nyt vaan. Ai tuolla, mitä sinä näet? Kaikki on totta. Ja tuolla, onko se ehjä? Miten se putosi lentokoneesta noin? Kaikki kunnossa siis, vai? No tuolla, sen naama on jotenkin vino, ei mikään ole kunnossa. Tuo on oikea Salama McQueen. Etkä sinä uskonut minua. Minusta tuntuu, että tuo on ihan joku Ladan kymppimalli. Mitä? Lada, kymppimalli, senhän näkee. Mikä kymppi? Tämä on Salama. Salama McQueen. Joku on vaan maalannut sen, siinä kaikki, kato. Vitsi, mitä lähemmäs mennään, sitä oudommaksi tämä oikeasti muuttuu. Mutta tämähän on oikea Salama McQueen. Nehän on pölykapselit, se on feikki, katso. Ei pidä paikkaansa. Siihen on kirjoitettu Lightyear. Haluatko sanoa, että nämä ovat oikeat Salama McQueenin renkaat? Kuule, yritätkö huijata minua? Tässä, Salama on kyljessä. Tässä. Mitä sinä teet? Tämä on oikea Salama McQueenin rengas, eikö niin? Älä koske. Tämä tässä. Älä koske. Miksi rikot sen? Se on ilmeisesti jo pudonnut ja siihen on tullut halkeama. Näetkö? Tähän on kirjoitettu 95. Salama. Ja takasiipi. Katsokaa miten leveä se on. Minä todella pidän takasiivistä. Kaikki seuraajani tietävät, että takasiipi on minun lempiosani autossa. Ja Salamalla on kyllä todella leveä perä. Vai mitä? Tämähän on ihan selvästi kymppi, kato nyt takaa. Ei tää voi olla Salama. Aivan. Miksi sinä sanot, että se on kymppi? Oletko muka nähnyt kympillä tällaiset siivet? Katso noit ruuveja, joku on itse kiinnittänyt ne. Nämä ovat kilpa-auton erikoisruuveja. Tässä on sen suu. Jotenkin vinosuu. Ja numero 95, ihan kuin siinä piirroselokuvassa. Konepelti. Sillä on silmät tuossa tuulilasissa. Numerot on muutenkin teipottu kiinni, Slava. Etkö itse näe? Kuule, tehdään näin. Jää sinä tähän odottamaan minua. Mä käyn nopeasti hakemassa Martin, jonka oikeasti tein videon alussa. Ja vertaillaan itse tehtyä Marttia ja oikeaa Salama McQueen. Hänhän törmäsi tänään kertaa. Varovasti. Oho. No niin, nyt olen perillä. Verrataanpa minun itse tekemääni Marttia oikeaan Salama McQueeniin. Ja löysin jotain tärkeää. Minäkin löysin. Ensin minä. Katsokaa pojat. Matkalla tein kiertolenkin. Löysin sen. Katso. Punainen. Aivan. Laskuvarjo. Se on erityislaite, joka asennetaan autoon tällä tavalla. Ja jos tapahtuu putoaminen tai ohjaamon paineistuksen menetys, se laukaistaan näin. Laskuvarjo. Noin. Laskuvarjo, auton, eikä niin? Kyllä. Tämä on erityinen auton laskuvarjo. Ja tällä laskuvarjolla tämä Salama McQueen laskeutui. Miksi olen varma, että se on totta? Koska sekin on punainen. Ja ilmeisesti hän pudotti sen jonnekin matkalla. Onko sinulla muita selityksiä? Jääk, haisee suolta, Slava. Joo. Se makasi oikeasti lätäkössä. Me löydettiin kuvaajan kanssa yksi juttu täältä. Täällä on venäjänkielinen teksti bensatankissa. Eikä edes korkkia ole. Nämä ovat meidän uudet tullisäännöt. Se on tullattu, eikö niin? Totta kai. Jotta se voitiin tuoda tänne. Kierrätysmaksu. Salama McQueenista on maksettu. Kaikki kunnossa. Verrataan niitä ja katsotaan missä on oikea ja missä itse tehty väärennös. Autanko sinua? Heti. Mitä sinä oikein aiot tehdä? Vähän taaksepäin, jotta ne olisivat samalla tasolla. Kaikki. Kyllä. Niin kaunista. No niin, katsotaanpa. Verrataan ensin McQueenia, sitten materia ja sitten sekoitetaan. Aloitetaan suusta. Katso, tässä. Tämän tein itse. Näetkö? Hampaat ovat mädät ja vinot. Eikä ole suuta. Entä McQueenista? Mitä sanot?
Hänellä on vino suu, vinot hampaat ja vino naama. No, kaikki on ehjää suu, mutta tässä ei ole suuta, koska se on itse tehty, eikö niin? No, tämäkin on itse tehty. Ei, tämä näyttää aidolta. Näen ihan selvästi ja olen innoissani, että tämä on aito. Kaikki on niin yksityiskohtaista, kaikki on niin siistiä, ja luulen, että se voi jopa ajaa. Voimme järjestää kilpailun. Verrataan Marttia ja Salama McQueenia, mutta vähän myöhemmin. Pysykää kanavalla. Nyt voitte laittaa tykkäyksen tällaiselle Salama McQueenille, jonka löysin metsästä. Ja muista tilata kanava. Konepelti. Katso. Konepeltiä ei ole ollenkaan. Siellä on piirretty hieno, hauska ja urheilulliset helmalevikkeet sivuilla, vai mitä? Martilla ei ole muutenkaan konepeltiä. Otitko sinä sen tahallaan pois, että se näyttäisi Martilta? No joo, mutta mitä sanot tästä? Nehän ovat oikeasti tuollaiset. Että tämä on autoroskaa. Että tämä on autoroskauslava. Molemmat ovat itse tehty ja katso nyt. Miksi tässä on sininen väri? Haluatko sanoa, että hän otti Diman konepellin pois ja maalasi sen uudelleen? No sitä en tiedä. Entä silmät sitten? Katso. Nämä silmät ovat vain pahvia. Laitoin sen tähän. Ja tässä on 2 tällaista silmää. Ja ne ovat sisällä. Ja tässä näin selvästi, että silmät ovat ulkopuolella. Eikä se ole pahvia. Hei, mitä sinä teit? Nää on jotakin metalliosia. No niin. Mitä? Ihanko totta? Wow, täällä on tosi siistiä. Noin. No mitä? Tuliko siitä jotain? Sehän näyttää untikalta. Miksi sen silmät pyörimät jotenkin oudosti? Ne pyörivät juuri noin. Ja noin. Noin, älä riko Salama McQueenia. Sehän olit sinä, joka liikuteli niitä, eikö niin? Ei, se oli Salama itse. Näetkö tuolla? Suoran. Mennä suoraan. Tämä on kiihdytysajoa. Haastan sinut kaksintaisteluun. Minä ajan Salama McQueenillä ja sinä ajat Martilla. Ja jos nämä autot ovat roskaa, ne kulkevat suunnilleen yhtä nopeasti. Ja jos tämä on oikea kilpa-auto, Salama päihittää Martin helposti. Miksi mä ajan tällä paskal Martilla? No, haluatko toisinpäin? Hyvä on, minä haluan ajaa sillä. Minulla tämä romu ei liiku ollenkaan. 8 tuntia myöhemmin. Mitä tapahtui? En ymmärtänyt. Mikä hätänä? Mitä? Usko. Ei. Mikä juttu tämä on? Mitä tapahtui? Minä voitin. Et päässyt maaliin asti. Odota. Minulla syttyi moottorin vikavalo. Mikä moottorin vikavalo syttyi? Missä McQueenissa? Mitä sä sanot? Odota. En päässyt perille Salama McQueenille. Salama McQueen, kyllä, niin tässä lukee. Hitto. Mikä tämä oikein on? Ihan kuin Wanda, eikä? Kuule, aivan. Ihan oikea Salama McQueen vai mitä? Tässä ylhäällä on Alcantaraa, eikö? Alcantara. Kuule, tähän on liimattu jotain räkäklimppejä. Mot, painu helvettiin. Miksei se käynnisty? Auta minua, ole hyvä. Miten minä voin auttaa sinua? Kuule, minä en ymmärrä mitään Salama McQueenista. Odota, minä nyt. Katsotaanpa, mitä Salama McQueenin konepellin alla on. Siellä on varmaan joku Twin Turbo, niin kuin AMG:ssä, vai mitä? Siinä turbo? Muuten, minkä? Kuka on Salama McQueen? Mikä auto se on siinä animaatiossa, minkä pohjalta se on tehty? Kirjoittakaa kommentteihin, jos tiedätte, koska ehkä se olisi voitu tehdä myös 10-mallin pohjalta. 10 pohjalta. Ai, ja myös 16 sen vai? No, minkä pohjalta sitten? Hitto, haistatko tuon hajun? Yäk, haisee kytkimelle, mikä juttu? Sitähän minä sanonkin. En päässyt perille. Minulta petti kytkin. Taisit polttaa kytkimen kilpaajaja. Niin, mutta miten muuten, kun meillä on drag race, tämä on joku pesä. Mitä pesä tekee täällä? Hyvä on, okei. Ehkä jokin menee pieleen. Tunnen oikeasti tutun kytkimen hajun. Tunnistan 16-venttiilisen. Tästä ei ole epäilystäkään. Oikeasti. Tämä on 16-venttiilinen. Ja miten selität tämän minulle? Miten selität sen, että se mitä näimme TikTokissa, että tapahtuma oltiin järjestämässä ja me löysimme Salama McQueenin 10. Kuule, tämä auto. No, ilmeisesti se on tehty todella kauan sitten. Muistan, että Abhaasiassa oli noin 10 vuotta sitten näyttely kaikenlaisista tällaisista itse tehdyistä autoista. Ja sinne ihmiset toivat samanlaisen 10. No, todennäköisesti joku vain osti sen Abhaasiasta ja toi sen tänne, Permiin. Entä ne videot lentokoneesta ja sen osista, jotka näimme? Sanoin sulle alusta asti näistä videoista. Slava, se, että lapset tekivät tämän, on feikkiä. En tiedä, kaverit, kirjoittakaa kommentteihin. Tämä näyttää kuitenkin todella realistiselta Salama McQueenilta. Joo, silmät ovat tietysti vähän vinossa. Ja kaiken kaikkiaan hän muistuttaa enemmän 10 kuin Salama McQueenia. Mutta silti, tämä on todella epätavallista. Ja Motja, auta käynnistämään se, ole hyvä. Kirjoittakaa kommentteihin, kuka on oikeassa
ja kuka ei. Emme kuitenkaan pääse mihinkään. Poltit kytkimen. No, yritän nyt, ole hyvä. Kiinni tässä Martin perää. Voittaan kunniaksi. Voi hitto, no, okei. Eli, homma meni näin. Meidän piti kutsua meidän hinausauto, Pathfinder. No niin, pojat saapuivat. Me lastattiin Salama McQueen kyytiin, koska en saanut sitä käyntiin. Mutta pojat, tehän korjaatte sen. Osaatteko te korjata Salama McQueenin? Kyllä, totta kai. No mutta tämähän on se. Kuka? 110. Siis mitä? 10? Niin? Sano hänelle samaa, että se on Lada 110. No, kaikki tuo ei ole tärkeää. Nyt meidän kokoelmassa on kokonainen Martti autoista ja itse Salama McQueen. Se on tärkeintä. Ja uskon, että korjauksen jälkeen teemme siihen virityksiä. Teemme sille jotain töitä, ettei käy samalla tavalla. Ja aion vaatia revanssia Motilta. Ei enää onnistu. No, katsotaan. Ystävät, kaikki riippuu teistä, teidän aktiivisuudestanne. Jos annatte paljon tykkäyksiä tälle videolle ja kirjoitatte paljon kommentteja. Ja tietysti tilaatte kanavan. Silloin tulee lisää videoita Salama McQueenista ja muista autotelokuvan hahmoista. Ja tietysti myös minun tiimistäni Elämä Viasta. Minä olin Vyacheslav Ismailov, eli Via. Nähdään taas pian. Kiitos katsomisesta. Ja hei, hei, hei. Hei, hei!